Tervetuloa taas Sappataskun pajalle. Tässä alkukesän lohivaaput, osa nelonen. Ykkös- ja kakkososassa oli vähän taimenvappuhommaakin. Mutta katsellaanpa nyt sitten vielä tästä tämmönen muutama uusi väri ja sitten noita ihan perusvärejä, mitkä ole uusia, mutta jotka varmasti tulee olemaan minulla ainakin siiman perässä. Ja lähdetään ihan tämmöisellä niin sanotulla klassikolla, eli amppari, muunnos toki, mutta niin keltainen maha ja kylki ja siinä mustat raidat, sitten keltainen muuttuu punaisen kautta selän mustaan, sitten on tommoset tummanvihreät posket, tai keskivihreät oikeastaan, ja sitten on ihan punainen leuka. Eli tämä nyt on, itse en ole tätä ennen tätä kautta nyt oikeastaan maalannutkaan, että enkä uittanutkaan. Mutta tämä väri on toiminut silloin tällöin ihan tuolle nousulohelle tässä Kemijoella. Ja onhan tämä kuitenkin semmoinen väri, että tällä saattaa olla useampi sataakin kallaa tunnollansa. Että varmaan menee tuossa alkukaudesta siiman päähän tämä väri. Joo. Sitten seuraava. Tuo kupari on kovaa sanaa. Torniojoella, Kemijoella se ei niin paljon, että siihen pitää pikkusen laittaa sotkee hoppeita siihen, niin sen jälkeen alkaa Kemijoella tärppäämään. En tiedä mikä siinä oikein on. Mikä siinä oikein on niin kuin jujun takana, mutta tämmöinen kokemus minulla on. Ja tämän näköinen. Se on keltaiset posket, sitten on tosiaan tuo kuparipilkun, lappeapilkun periaatteessa väri tuolla kyljessä ja mahassa. Sitten siinä on tämmöinen ohut kiekka laitettu hopiaa tuonne kylkiin. Tämä näyttää myös punaiselta tietyssä valossa tämä menee hopiaksi. Tietyssä valossa se on kuparia. Ja sitten on tosiaan musta selkä. Ja maha on myös samaa kylkiväriä, että aika yksinkertainen väri. Muutama fluoripunainen iskupiste on siinä kyljessä. Ja aika simppeli väri. Uskoisin kuitenkin, että tämä saattaa toimia. Tätäkään en ole tosiaan, tämä on tälle kaudelle kanssa tullut tämä väri. Sitten mennään seuraavaan, mitä en ole tämän näköisenä maalannut. Ehkä tuommoinen fluori-oranssi kautta punainen, enemmän ehkä fluori-punainen pumuväri, jossa on sitten kultaiset raidat. Laitetaan tuohon toiselle kameralle. Ei näytä tuo fluori oikein hyvältä tässä kuvassa, mutta kyllä se ihan hyvin tuossa luonnonvalossa loistaa. Siinä on myös perusvarma väri on tuo punamusta. Ja tämä on pikkusen räväkämpi tuohon alkukauteen tämä. Mitäs sitten? Sitten mennään otetaan vielä tuosta. Siinä on myös eräänlainen punamusta, mutta siinä on pinkki perä. Elikkä hyvin yksinkertainen väri. Tälläkin värillä kyllä kalaa tulee, että saa nähdä sitten, miten minulle käy tämän värin kanssa. Tosiaan tätäkään väriä en ole ikinä maalannut. Moni muu vaapun tekijähän tätä kyllä tekee, että tuskinpa tämä huono on. Sitten otetaan, tämä tuli viime kesänä. Tällä värillä. Eli tämä on tämmöinen punaposki. Hopeaa tuolla posken takaosassa. Tästä väristä on maalausohjekin. Taitaa olla joulukalenterissa, en muista. Ja siinä on myös semmoinen. Tällä tuli viime kesän tosiaan
Ensimmäinen lohi matka Koskelta. Ja tämä on toimiva väri ympäri kaue. Nyt aika lailla perusväri Tornionjoelle. Saattaa olla, mutta itse asiassa tämä vaappukin, jollaisen kalatulika täällä tuntuu, tuntuu vähän ryhelmää tuolla selässä. Siinä oikeastaan kaikki nuo uusimmat onhan niitä nyt tullut tässä jo 20 eri väriä näyteltyä. Ja laitetaan nyt tähän vielä perään sitten nämä vanhat klassikot, niin sanotut klassikot. Minun mielestäni on klassikoita, kun ne yleensä minulla on niin kuin omaan mieleen jäänyt. Niillä on tullut hyvin kallaa ja ne on oikeastaan sellaisia perusvarmoja. Sanotaanko näin, että sappataskun klassikot. Muut voi olla hyvinkin toista mieltä. Mutta tosiaan, alkukauteen auringonpaisteeseen Kemijoelle, niin ihan Lapin kulta. Tällä tulee lohet, taimenet, haukikin tästä toki tykkää, jos sattuu kohilleen, mutta mitä kirkkaampi keli, sen paremmin purree. Tornionjoella minä en tätä oikeastaan ole kauheasti uittanutkaan. Sen kerran, kun se on ollut perässä, niin siellä on ollut kyllä hiljasta, mutta Kemijoella tuntuu pelittävän hyvin. Ja oikeastaan kesät, talvet tämä väri toimii. Se on semmoinen luottoväri mulla aurinkokelille. Toinen luottoväri aurinkokelille on sitten tämä pyhä yksinkertaisuus, eli porkkanaksi. Sanon tätä. Tästä on myös maalausohje jollakin videolla. En muista, oliko joulukalenterissa vai muuten. Siinä on tosiaan keltainen pohjaverkko näkyy siellä. Tässä nyt näkyy, kun täällä on, tämä on niin järsitty jo loppuunkin, että tämä kohta pääsee eläkkeelle. Jos se vielä tämän kesän pysyisi tuossa siiman päässä, niin eiköhän tämä sen jälkeen ripusteta tuonne muistojen joukkoon seinälle. Mutta tosiaan näitä minun pitää maalata nyt jo muutama lisää, että tämä on minun ainoa kappale. Ihan vaan varoiksi. Ja käyttää oikeastaan sitten niitä uusia siellä siiman päässä. Jättää tämä sinne pakkiin, jos tuntuu, että ei meinaa alkaa kallaa tulemaan aurinkokelillä, niin tuossa on ainakin hyväksi todettu vaappu. Sitten tieten, tähän nyt on kaksi kappaletta näitä, mutta tämä perus punamusta pilkuilla sekä ilma. Tällä tulee läpikauden kallaa. Ja on kyllä yksi ottavimmista väreistä. Ja siinä on tämmöinen kultainen pohjaverkko ja siinä päällä punaista ja pilkkua ja musta selkä ja leuka ja posket. Ja tämä sitten nyt on muuten samanlainen, mutta ilman noita pilkkuja. Kumpaakin näihin kalakoon oli kyllä tykännyt ottaa. Sitten vielä sadekelin, mitä huonompi keli, niin sen paremmin tämä toimii. Eli mielellään saisi sattaa lunta. Eli purplehan se. Ja tämä nyt on, kaikki, jotka on vähänkään seurannut tätä minun kanavaa, niin melko lailla tietää, mistä on kyse. Mutta siinä on myös yksi luottoväri tuohon huonolle kelille. Mutta tosiaan, nyt alkaa olemaan niin kuin vaaput esitelty. Siinä tuli nyt 20 suurin piirtein uutta väriä. 5 vähän noita vanhempia niin sanottuja varmoja. Vaan eihän sitä ikinä tiedä. Kemijokikin on vähän semmoinen paikka, että siellä tiettynä vuonna toimii tietty väri. Saattaa 2-3 vuotta pelittää erittäin hyvin. Sitten yhtäkkiä vaan niin kuin naps ja sillä värillä, että sitten seuraavaan 3-4 vuoteen ei kalan kallaa. En tiedä mistä se johtuu, mutta aina joku muotiväri löytyy. Samoin se taitaa olla Tornionjoellakin. Minä en ole siellä niin paljon soutanut, että siitä minä en oikeastaan viti tottuvaksi sanoa yhtään mitään. Mutta Kemijoella kuitenkin on tommosia ihmeellisiä kausia, että välillä ottaa, kuten nyt muutama vuosi takaperin tuli tuolla kommunistilla kommarilla
aivan älyttömän hyvin kallaa. Sitten taas viime vuosi oli erittäin hiljainen ainakin mulla, että niin ei niihin oikein paukuttanut sitten. Että piti olla sitten väännetty kommunisti ihan niin kuin papukaijan väreihin, niin sitten alkoi kalaa puremaan. Mutta ne on semmoisia henkimaailman juttuja ja jokaisella kalastajalla on niihin omat mielipiteet, mitä laitetaan siimon päähän. Ja tuossa on nyt semmoinen kattaus, mitä minä tuun uittamaan. Toki on paljon muitakin värejä, niin kuin näkyy tuolla selän takana tuo juurakon kanttura, niin siellä on myös värejä, jos vaikka mihinkä lähtöön. Mutta tässä nyt oli muutama niin ottiväri toivottavasti. Toivottavasti tämä hyödyttää varsinkin aloittelevia kalastajia, niin ei tarvitse ihan mettässä, niin sanotusti silmäkkiin mettään, niin mennä tuotte värejen kanssa. Että niin, uskoisin, että kuitenkin tällä kesällä, mitä nyt on tuossa esitellyt, niin sillä kuitenkin tulee kesäaikana useampi kala. Mutta kiitos, että katselit tämän videon. Palataan ensi kerralla asiaan. Silloin ei ehkä enää katsella vaapuvärejä, vaan tehdä jotakin muuta. So hei!